Jenspa. Roope. Sä oot tullut tietokilpailuohjelmaan, missä saa itse valita oman kategorian. Joo. Ja sä toit mukanasi Keanu Reevesin. Joo. Mä en ole varmaan puhunut tästä koskaan. Okei. Okay. Mutta meillähän on Keanun kanssa ollut siis tosi intensiivinen suhde. Ja no se oli aika yksipuolinen, kun siinä julisteessa ei ollut toista puolta, mikä seinällä oli. Mutta rakastan ja rakastin häntä yli kaiken.